pakko kertoa, että me oltiin just tässä Broidikaan Floridassa, meillä oli aito Codeine Promethazine, ihan vittu aito Dirty Sprite, meillä ei ollut mitään vittu suomiliineä, me ei mitään vittu ripulilääkkeitä vittu ryystetä, niin haettiin sit pari pinttiä ja Sprite paikallisesta Quickie Martista niin painettiin siihen tuplakuppiin, niin pistettiin jotain 0 femma siihen ja annettiin aseet meidän kavereille silleen, meillä oli Glocki, missä on pitkä tää rulla clip, tää 30 roundia kiinni siinä klipissä, niin meillä oli pari sellaista ihan varmuudeksi, jos opsit pääsee yllättämään, niin me annettiin ne kaverille, joka oli selvinpäin silleen, kun siinä, jos olette ikin ottanut liiniin, niin te menette vähän zoneihin siinä ja minuutit tuntuu tunnelta. Ja jos olette ikin indikaa polttanut, niin 100 kertaa pahempi jummi päällä. Niin me oltiin Broidin kanssa siinä, meillä oli nämä parit klokit tässä näin ja annettiin näistä kaverille, alettiin sippaa liiniin ja mä olin semmoisella tripeä. Niin vittu oli sanonut, että mä olin sen verran tripeillä, mutta tämä asia, mikä oikeasti tapahtui siinä, niin me yritettiin kaverin kanssa lopettaa röökin poltto samalla siinä, koska mehän poltetaan vaan aitoa sääsää, että me ei mitään vittu röökiä polteta, niin me oltiin jo lopettaa röökin polttoa ja haettiin nikotiinipurkumia. Niin tää kaveri, kenen kanssa me oltiin, niin tää kaveri oli siis ihan seinähullu, ei kukaan se täysjärkinen ihminen muutenkaan mun kanssa vietä aikaa, tää kaveri on siis ihan straight up seinähullu ja siis oltiin lopettais röökin polttoa, meillä oli nikotiinipurkkumia tää kaveri käy hakemaan vesilasi siis mä ajattelin, että okei, että sillä on jano tai jotain ja uskokaa tai älkää, niin se heittää sen nikotiinipurkumin, avaa se paketti, heittää se huiviin, se nikotiinipurkumi, vettä päälle ja nielasee. Vittu nielasee siis nikotiinipurkumin. Ja kattoo mua vittu ihan siis, are you fucking serious in my eye? Kattoo suoraan ja on silleen, että mitä? Ja mä sanoin, että tiedätkö vittu mikä on purukumi? Siinä paketissa lukee vittu lääkepurukumi. Nää on vittu juttuja, mitä on opittu siis joskus ekalla luokalla. Tää kaveri katsoi mua ihan vittu serious in my eyes. Ja vittu tää kaveri nielasee lääkepurukumin. Kyllä mä sanoin ihan suoraan, että vittu sä oot hullu. Et sanoin ihan suoraan, että vittu sä oot hulluin ihminen, ketä mä tiedän. Siis niin vitun hullu. Kun ihminen voi vaan olla hullu, niin vittu hullu sä oot.